oikeasti oli siis sun tekosia? Oli. Aivan sama kuin se kuollut rotta sun kaapissas. Tässä viikko moottorikelkka onnettomuus, mihin valitettavasti joutuu se toinen ääliö sun sijaas. Sä olet uskomaton roisto. Oi! Kiitos! Se ei ollut mikään kohteliaisuus. Kuule, lähdetään nappaa lasilliset juotavaa. Lähdetään juttelemaan vähän. Mulla on kuule parempaakin tekemistä kuin kahvitella jonkun pikkulinkin kanssa. Sitä paitsi, miksi sä nyt yhtäkkiä aloit vainota mua, vaikka et itse viimeksi saapunut meidän tapaamiseen? No, viimeksi tuli pikkunen este, mutta sen syyn sä varmaan itsekin muistat. En todellakaan. Hei, mä tulin sinne ravintolaan just niin kuin oli sovittu. Sen sijaan, että sä olisit venannut siellä, niin kuin oli sovittu, siellä venas mua 2 poliisia. Ja mä lähdin vankilaan sen takia, että sinä käräytit mut steroidikaupoista. Älä laita rötöksiäs mun piikkiin. Ja miten sä edes pääsit näin äkkiä vapaaksi? Et sä kuullut sellaisesta asiasta kuin ehdonalainen? Kyllä, mutta mä en tiennyt, että sun kaltaiset roistotkin pääsee siitä nauttimaan. Mitä sä oikein haluat musta? Mä haluan, että me lähdetään nyt nappaan ne lasilliset. Näitä bileitä ei muuten poliisit pysäytä. Missä mennä? Mene. Aika vaikea uskoa, että sä et ole pettänyt mua, mutta haluat silti erota. Asko ei liity tähän mitenkään. Asko? Niin kuin se on sulle jo oikein Asko. Anna olla. Anna sinä jo olla ja myönnä vihdoinkin. Sä et ole pelkästään suhdellut Erkkilän kanssa. Sä oot ollut sen kanssa sängyssä. Jussi, mä en todellakaan nyt halua. Mä ajattelin, että sä oot mun elämäni nainen. Mut tiedätkö mikä sä oot? Sä oot mun elämäni pahin vire. En mä suunnitellut tätä. Kaikki vaan jotenkin tapahtui. Oot sä rakastunut siihen? Erkkiläänkö? Ei kun Suomen presidenttiin. Uskoisit jo. Tähän ei liity ketään kolmansia. Sä oot rakastunut johonkin huuhaa-ministeri, jota sä et edes tunne! Mun pitää mennä. Ja takaisin ei ole tulemista! Saako meidän piti lähteä? Ihan ihme niponaapurit teillä. No eihän me edes soitettu sitä musaa niin kovaa. Mut tää me saadaan mettelöidä niin paljon kuin halutaan. Ja meillä oli juomatkin aika vähissä. Hei, tänne pois. Keskity muuhun. Mutta kun mä oikeesti huolestuttaa, kun Heidi ei vastaa. Mä oon yrittänyt soittaa sille 100 kertaa. Hei, relaa vähän. Sitä ei vaan meidän seura kiinnosta. Tai sit sillä on jotain parempaa tekemistä. Kieltämättä vähän outoa, ettei Heidi vastaa Pepin puheluihin. No, ihan sama mulle. Tiedätkö mikä musta on oikeesti outoa? No, Se Isabella sama uhkaus. mitä sä oot? No, mitä jos tää on joku isompi kuvio? Niinku millainen? No joku järjestäytynyt rikollisjoukko. Johon kuuluis niinku ketä? No Helena ja Isabella ainakin. Ja Sebastian. Se on kato ollut linnassakin. Ja niiden päämajana olis niinku Amanda. Ja Helena johtaisi vanhimpana joukkoa niinku Toni Soprano. No, mikä Sebastianin rooli sit olis? Se hoitaisi kaikki likaset hommat. Kato huoltomiehenähän se pääsee soluttaa toi ihan mihin vaan. Talotaikorit. Järjestäytynyttä rikollisuutta vuodesta 65. Hei! Mä otan 2 kaljaa. Mulle ei kiitos mitään. Kyllä se ottaa sen toisen kaljan. No, puhuhan suus puhtaaksi. Kuinka kauan sä oot oikein vakoillut mua? Sä et taida olla ihan penaalin terävin kynä. No mitähän sä nyt tarkoitat? Mä oon viihtynyt sun seurassa jo pidemmän aikaa. Maalla ja merellä. Ismo, se jonka yli sä ajoit sillä moottorikelkalla, meinas kuolla. Se läskimaa, joka pomppasi kelka eteen. Just se. Ja jos ei olisi hypännyt, mä olisin voinut kuolla. Sanos muuta. Kähän muakin harmittavaa. Mä kerron kaikille, mitä sä oot tehnyt. Mitäköhän Sebastian mahtaisi sanoa, kun se tietäisi, että sä olit mukana sen äitin kidnappaamisessa? Sinä oot mulle velkaa. Mistä muka?
Käräytit mut steroidikaupoista ja mä jouduin linnaan. 200 päivää, 100 EG päivää, 20 tonnia. Se on aika sopiva korvaus sitä menetetystä työajasta. Sä olet sekopää. Niin on. Pidä muuten huoli, että sä tuot kaikki ne rahat huomenna. Turha luulla, että mä maksan sulle senttiäkään. Sori, mutta me ollaan kiinni. Miksi täällä on sitten hissin ovet auki? No se unohtui. Tulkaa huomenna uudestaan. Sori, mä oon tosi pahoillaan, mutta täällä on tänään yksityistilaisuus. Ai jaa. Onks teillä Heidin synttäreiden jatkot täällä? Missä se päiväsankari oikein luuraa? Siis onks Heidillä tänään synttärit? Joo, se järjestää bileet meille. Me oltiin, että olisitte kaikki siellä. Mun ja Sindin piti lähteä jaloista pois niiden bileiden takia. Heidi ei oo puhunut meille mistään synttäreistä tai bileistä. Mä oon yrittänyt soittaa sille koko illan, mutta se ei oo vastannut. Me ihmeteltiinkin, että miksi se tullut meidän tupareihin. Hei, mahtavaa kun kävitte mun synttäreillä. Täällähän on hilpeä tunnelma. No, mikä nyt on? Naiset on siitä mielenkiintoisia, että heti kun mies luulee, että kaikki on ok, niin turpaa tulee. Onko sun ja Jennin välillä tapahtunut jotain? Jennistä tulee rouva ministeri Erkkilä. Tai oikeastaan neiti salarakas. Mitä? Eikö se Erkkilä ole naimisissa? No eikö se kaikki ole enemmän tai vähemmän naimisissa? Se on se raha ja valta, mikä niitä blondeja kiinnostaa. Mä mennään pataa sitä äijää. Ei, älä nyt. Ei se ole se arvoinen. Sitä paitsi mä luulen, että Jenni tulee ennemmin tai myöhemmin järkiinsä. Niinkö luulet? Mitä tulevaisuutta tuollaisessa salarakaskuviossa muka voisi olla? Mä en tajuu, miksi Heidi ei kutsunut meitä. Eihän kukaan meistä edes tiennyt se synttäreistä. Jos mä nyt kuitenkin laitan onnittelut meiltä kaikilta. Kysy mikä meininki. Älä poa. Se ei selkeästi halua meitä sinne. Ja tuskin se edes vastaa. Pitäisikö meidän kuitenkin mennä käymään? Mä en ainakaan mene. Kun ei kutsuttu. Oi naiset. Hei, lopeta. Totta. Parempi olla vaan vaivaamat päätään. Ettekö te ihan oikeesti tajua? Heidi varmaan loukkaantui tosta teidän kämppisjutusta. Luuleeks Heidi, että meillä on jotain sutinaa? No ilmeisesti. Ja nyt se miettii. Luuleeks Heidi, että meillä on jotain sutinaa?